aika moni semmoinen, ketä turruttaa viinalla tiettyjä tunteita, niin elää sellaisessa uskomuksessa, että kun tästä nyt kumontaan 2 pulloa jaloviinaa, niin ne murheet menee sen mukana. Alkoholi saattaa niin kuin pienissä määrin ja lyhytaikaisesti käytettynä lievittää sitä ahdistusta, mutta sitten taas se kolikon kääntöpuoli on, että kun se käyttö vähänkään alkaa pitkittyä ja säännöllistyä, niin alkoholi itse asiassa aiheuttaa sitä ahdistuneisuutta merkittävässä määrin. Se ongelma vaan on se, että se siirtää sitä eteenpäin. Ei se pura sitä oikeasti, päinvastoin. Sen sekoittaa meidän niin kuin hormonijärjestelmää ja meidän välittäinen järjestelmä. Eli se stressi on siellä, sä siirrät se eteenpäin, niin jossain vaiheessa sun täytyy kohdata se. Ja kun tähän liitetään vielä se, että esimerkiksi alkoholiin tulee tämä niin kuin toleranssi, eli se tottuminen, niin, eli sietokyky, niin sä tarvitset koko ajan isompia määriä, että sä saat sen saman vaikutuksen. Tämä on tavallaan se polku sit siihen niin kuin riippuvuuteen. Että sulla on stressi, jota sä siirrät ekaksi yhdellä oluella, no sitten kun hetken päästä se ei riitä, enää sä tarvit 2, ja näin se etenee, ja se muutos on niin hidas, että suuri osa edes ei huomaa sitä. Mä en ole nähnyt yhtäkään alkoholistia, joka olisi halunnut olla alkoholisti ja päättänyt, että mä olen. Vaan kaikki toteaa lähes, että kun tässä vaan kävi näin. Mä en ymmärrä, missä vaiheessa tämä tapahtuu. Alkoholi on toleranssia nostava, koukuttava substanssi ja unilääkkeeksi hyvin tyypillisesti käytetty, mutta ei lainkaan suositeltava. Eli on hyvin tyypillistä, että ihmiset ajattelevat näin, että alkoholi yömyssynä olisi hyvä asia ja että sen avulla saisi paremmin nukuttua, mutta todellisuudessa alkoholia pitäisi sitten nauttia enemmän ja enemmän, jotta se sedatoiva väsyttävä vaikutus saadaan aikaiseksi ja siitäkään huolimatta se ei paranna sitä unenlaatua, vaan päinvastoin. Silloin kun mä vielä tissuttelin, niin siis alkuunhan se oli tosiaan sitä semmoinen yksi lasillinen illassa. Mutta sitten mä huomasin, että se niin vaikeutti nukkumista. Että ei saanut nukuttua, ja sitten piti ottaa sitten vähän enemmän sitä viiniä, että saisi niin kuin nukuttua. Ja sitten aina vaan enemmän, koska se toleranssi ei kasvo. Ja sitten loppujen lopuksi mä olin siis nukkunut kuitenkin ties kuinka pitkään. Sitä tissuttelujaksoa kestikin tämän kuukausia. Niin nukkunut siis kaikki yöt todella huonosti. Ja se kyllä tuntui niin kuin kropassa ja sydämessä ja tuntui, ettei niin kuin palaudu. Mä olin jossain vaiheessa varmaan kireä kuin viulun kieli. Monesti ajatellaan, että pieni tuikku murheeseen onkin oikein hyvä asia, mutta näin ei valitettavasti ole asianlaita. Alkoholi toki tekee pienen humalatilan ja tämmöisen pienen sedaation, kun sitä nauttii, mutta alkoholi pahentaa masennusoireita ja luo masennusoireita sekä myöskin pahentaa ahdistusoireita. Voi pahentaa paniikkihäiriötilaa ja luoda niitä paniikkihäiriötilanteita ja myöskin pahentaa maanisdepressiivisen psykoosin tilaa. Kukapa ei olisi nousuhumalan aikana huomannut, että mieliala on vähän koholla ja ehkä tämä on se yksi tavoiteltu syykin, miksi alkoholia käytetään, mutta jos näitä nousuhumaloita tulee varsin tiheästi, säännöllisesti ja alkaa tulla tätä kehitystä, niin ja itse asiassa alkoholi aika nopeasti alkaa kääntyäkin niin, että se alkaa laskea mielialaa. Ehkä tämä nousuhumalan vaikutus jää aika paljon lyhyemmäksi ja siitä toipumisen vaikutus onkin siinä vaiheessa, jolloin mieliala onkin itse asiassa hyvin syvällä ja voidaan puhua päivistä, jopa viikoista, että se mieli hyvä on joko menetetty tai mieliala on selkeästi matalampi kuin siinä lähtövaiheessa. Ja tietyllä tavalla nämä auttaa meitä ymmärtämään siinä, että kun ihmisellä on tätä masennusta tai ahdistuneisuutta, niin ne ajaa aika paljon tähän alkoholin käyttöön. Monet ajattelevat, että alkoholi parantaa seksikokemuksia, mutta sitten jos se fokus ja toimintakyky luupahtaa siinä matkan varrella, niin se saattaa aiheuttaa huonoja kokemuksia, joista voi tulla itseään toistava kierre. Ja sitten saattaa tulla epäonnistumisia sen seksin saralla ja sitten mikäli alkoholi aiheuttaa muutenkin depressiota ja pahaa oloahdistusta, niin saattaa vaikuttaa merkittävästi seksielämään. Alkoholi yleisesti lamaa toimintakykyä ajan kanssa, joten mielenkiinto kumppaniin, työhön, ympäröivään maailmaan saattaa uupahtaa joka tavalla, ei pelkästään seksin tantereella, mutta se on yksi näistä asioista.
Thank you.